Bomba di out. Antro edene. Vai per se. Enemy killed. Spike down B. Mistä mä saan mun? Spike B. Sensi. Alaspäin. Ses. Spike planted. Last player standing. Jets grounded. One enemy remaining. Grenade! Hey, 81! Oi, joku. That's right. Their jet has nothing on me. I got her. Ai, kun on kylki kipeä. Kyllikki? Eiku kylki. Sykkä. Toi tulee Spectral Midin. Oho. Nyt se on jetti. Katso Guardianin päähän. Joo, ruusa tai yksi. Pysy. Siinä on Marsäädös joku halu. Si. Spike planted. Hyvä. Ai vittu, mä en osaa. Last player standing. Sen sijaan, että kun heti kun vaihto lennosta, niin nyt. Kestää hetken tottuu siis. Joo, saa. Äsken meni päin vittuun, sit mä kuitenkin mä vaan ihan tonne, niin sit tos vähän. Hei, mitä? Come into the teams, I know you got the good stuff. Oliks se Joru? Joo. Kakki. Kakkis. Tarsi vähän hiiliin, mä tuun tänne. Ruusu, hyppää hiilaa. For you. Someone's mid. Not midis vissiin. Okay. Spike planted. Someone's A. Last player standing. Mitä vittua? Ai, vittu perse. Enemy remaining. Ai. Grenade! Oi! Näkyy kyllä minun kutsuksen, että olisi tosi hienosti siitä. Niin. Mihin sä osuit sinne? Roppaa, mä luin, sitä päähän. Mustakin näytti, että sä ois osunut sitä päähän, mutta ok, Valorant. Tarvitsi joku aseen? Nieru. Tässä. Ota, saat sen tää skinin tähän päälle. Can I get a drop? Sukka. Thanks. Tuuks se midiin kans? Kyllä sä saat ton midiin saa. I can feel it. Tuleeks sen ruusu? Jos ne tulee, niin joo. Si. Maybe one mil. Ah, oho. Jaha. Sai se. Seinä. Oi saatana! Oli hieno.
missä ne on? Missä jossain? Ehkä lähti vaihtaa. Tossa on oppi, jos sä haluat. Ennen täällä on. Niin, joo. Joo, tässä sulti. Joo. Spike planted. No saadaan molemmat tuolta takana. Last player standing. Mitä vitussa mä en osunut tuohon? 117 jättiä, se on siellä. One enemy remaining. Mitä vittua? Mä luulet sä vittu? Mä luulet tapoin jo vittu sen Jorun. Niin sä tapoitkin, mä en tiedä et se jää tolleen vaan hengailee. Mitä perkelee? Miks sen vitu klooni jäätynyt kun mä tappan jo sen? What's the point? Just toi varmaan. Mulla ois ollut toi kulma. Jep. Haluuks joku aseen? Tarviiks joku aseen? Aa, ah, me seivata, me seivata. Joo, ollaan. Köyhiä. Tää on joku... No, tanskalainen. Triple A. Midis joku. Last player standing. Takaa tulee treeni. High drive. Look for my shadows, they will hide you. Me ostetaan kaikki saa aseet. Kaikille! Munaa! Oho. Suljeeks sen, Ruusu? Jos ne tulee, joo. Kun mä en pysty tulla midiin, kun mä ostan Marshallin. Joo. Mä voin tulla silti pitää, että mitä pystyt rotaittaa tarvittaessa. Randevu, randevu, randevu. Nyt ne tulee. Onneksi. Miten se Reina selvis? Fuckin Reina on 65 jättiä, se on siellä. One enemy remaining. Last one. Ei oo mukava se. Here comes the party! Se ehtikin tappaa sen jo. Now is our chance. Haluatko joku tämmösen, tämmösen erilaisen fantomin? Siinä on se nassu. No okay. Mä en kuollu, niin mä en... Myydys. Voi siinä tämmönen... Pieni purkki. Mä saan myytyy tota, kun mä... Oli toi vielä toi vanha, niin... Hei, se vaan dropattu. Niin kuin... Vanha koira. Oi. Hyvä Ruusu, toi meni aika tiukoille, et sä et sulkea sen. Joo. Ne tulee B. Ei, tota viis joru, se on midis. Se on molemmat midis, loput kaikki midis. One enemy remaining. Jettikin midis. Millos? Tulee Bell. Last player standing. Hei, se tappoi neljä. Time to stock back up. Puuttuuko sieltä rahe? Aa, tän rahaa venää. Joo.
Can someone get this? I know. I thought of it in my... Can I get a drop? Thanks. Voisi harjoitella tuolla opilla, kun me ollaan muutenkin jo häviöllä. Oho. You are powerless. Begins. Spike down. Spike down. Defender spawn. Perse. One enemy remaining. I think that's it. Oho. Sepä oli tehokas. Oh. Joo, mä sain kaks. Tolvi tuon. Perse, mikä toi nimi on? Oppi. Marcel. Moi Marcel. Ah. Haluatko sä varmaan Oppi? Mä ees menettänyt äsken mitään. Ostitko sä, kuuliko sä äsken ruusu? Okei, okay, no sit mä pelaan Vandalin. Mä menetin vaan mun shieldin. Tuossa nyt on sun chance ostaa se oppi vaan tuossa. No. Ok. Et sä oikein enää hitänä midi. Ei. Et oikein. Spike down A. Anna pelkää. Scared. One enemy remaining. Loading. Nyt sä voit tuolta takas kattoo midi. Who's next? Kato ku siellä on tyyppejä. Se varmaan tulee. Se mies? Ei, se ei pääse, sen pitää päästä. Aa, se on ultis. Se vei spike. Ai vei vai? Joo. Se varmaan menee alle. Ei ku siis B:lle. No me käytä sinne, mä meidän kattoo tää. Jotain tehdä. 30 seconds left. Shut up. Nice. Wee. You got it. Anyone need something? Anyone need something? Anyone need anything? Oisko toi vitu jet? Anyone need something? Sitten. Ja sinne sillä on ihan oikeat kaikki. Joo, mutta mulla on ihan vitusti rahaa. Ai niin. Hyvä Toaster! Oho, miksi mä laitoin sen seinä tolleen? Keijo on sit B, Keijo on sit B. Mä laitoin sen seinä. Ah, okay. Spike se on kyllä niin huonosti laitettu, että se pääsee täältä kyllä läpi. Voi vittu. Spike spotted A. Mihin se joru tuli? Vittu! Okei, okay, tää joru? En mä siitä, ei vissiin tuossa haittele. Tai hakemassa siis tässä spikubabuun. Anyone need something? Need a Oliko drop? Thanks. Joo. No, sit minäkin ostan sinun. Mäkin ostan sinun. Mä oon kyllä sikan rahaa. Heitä mulle se sun vandali mulle nytten. Kiitos. Ai, joo, se ottaa sen tuon. Mä menen alle. Sulje vaikka se B, mutta ne voit jäädä myöskin sinne hetkeksi. Ei tuu. Spike down A. One enemy remaining.
sitä tapahtuu? Yhtäkkiä me vaan tuhotaan ne. Tai tiellä joku. Sait, ei. Mihin vittu se meni? Tänne. Ops. Sori. Mäkin ammuin sitä. 3-4. Your duty is not over. Oho. Sori. Mä vaan herätin jonkun. Kauttaa. Oho. Mä teet kuole sinne yksitellen nyt. Sä olet aika pitää kulmaa, että kyllä siinä on kyllä se. Mä haluan mennä tuon luokse. 30 seconds left. Älä jätä minua. B. Olisiko se tossa? Ei. Aa, sä voit kyllä testaa. Ammu vaan. Se ei plääntänyt. Se on yksi kuti. 10 seconds left. That's enough. Hyvä. Spike planted. Voi jumala. Voi vittu. Juksu boy. Mulla on ulti kans. Ai, se lopit vähän liian aikaisin. Täkyy kuulla, jos se on täältä ylhäällä. Oi, osuit sitä päähän. Tää juoksee tonne nyt. Tää ei saaksä. Siellä on kyllä ihan sika vähän toi jorulle jatkuu. Se lähti jonnekin vittuun. Ei lähti mitään. Se oli varmaan se ihan peräkolossa sitten. Niin, et se oli ihan... Mees kannattaa lähteä hakemaan. Ihan tyhmästi otettiin mitä 6x1v1. Joo. Me aale oppaa. Paitsi mä en voi niinku... Aina toi haluaa mennä. Mä en voi oppaa vaan suoraan tästä. Meillä on risti. Ei tuu. Spike down A. Hyvä Tostina. Ne nopein. Menkää vaan alle. Mulla on rotaatio. Kaikki samassa kohdassa. Ei kuole. One enemy remaining. You are powerless. Ai vittu se. Aa, menkää sitten. Ei näin ollutkaan tarpeeksi. Hei, expect guys. Niinku mä olen tulossa täältä. Seinän läpi. Tuon ylhäällä olin. Switching sides. Se aavisti. Se haisto sut. Se haisto sut pelon. Se oli vaan. Tuolla haisee. Phoenix sinne. Hyi, älä jatka. Kattomitsa on. Kertoo, että sä sanoit ton ihan itse. Mitä? Mitä sä sanoit? Mitä se juttu sanoi? Siellä haisee Phoenixin kakamiksaus. Oh my god. Totta kyllä. DJ Moomipa. Ja mä oon yrittänyt keksiä sitä uutta nimeä, niin kai johti tänään, jos mä olisin DJ Moomipa. Mä en ihan syttynyt tällä ajatuksella. Hei! Oi! Oi vittu! Pikku ylläris. Tää on täällä piilossa. Spike planet. Okay. Vittu, mikä hyttynen! Sos! One enemy remaining. Mulla on koko tää puoli kiinni. Hyvä. Tästä voit lähteä vanderaan. Mulla ei ois mitään paikkaa, mitä kaikkea.
niinku kaikki on hoidettu. Joo, mäkin vaan olin tuolla kykkimässä. Mä olin vaan tuolla kykkimässä. Niinku otettu, niin ei oikeastaan tarvitse mitään. Mama, I'm in love with a criminal. Mä en tiedä, oliks toi se, mut... Ei. Niin mä ajattelin, mut se kuulosti. Se oli itse asiassa se vitun... Siis... Ku, se joku jenkkiraffari käytti sitä suomalaisbiisiä, sitä hetkilöä. Viime hetkilöä. Sulla on sit Spike. Oho, vittu! Se osti sieltä! Se, että sä sait sulle Spike, niin se hämääs mua ihan vitusti. Älä mene enää, älä mene. Siellä on Marshall, älä mene. Voi vittu, no nyt sieltä mennään. Oho, psssistä. Teidän piti päästä pois. Te pääsi enää saitille, kun siellä on se Marshall kattomuus. En mä tajunnut, että mä luulen, että se oli siellä takana. Niin, no mi... ammuttiinko sua, Ruusu? Takapäin. No. Ei. No sä ampu kertuu sieltä edestä päin, sä katsoit sitä karttaa. En mä katsonut, kun mä katsoin, että tuleeks mulle niitä tyyppejä ammuttavaks. Papi papu. Oho! Ei, mut tota pitää laittaa. Vittu. Double. Mitä se tarkoittaa? Mä tiiin. Double jump. Yhtäkkiä vaan vitu perse. Omen vaan hyppäs mun eteen. Sus. Grenade! Spike carrier is down. Vittu. Spike down B. Okay. I got the spike. One enemy remaining. Hyvä. Amazing shot. Yes. Still do I have bike? 30 seconds left. Oliks midiaa kokonaan tyhjä? Joo, ainakin toi jetti vaan meni siitä läpi, et mä olettaisin näin. Nyt pitää mennä jetti. Se on saitty. 10 seconds left. Nice. Nice job! Okay, we know the drill. Stick your rolls and we'll crush it in. Tule tänne! Siinä! Ei! Vittu! Tarviiks joku testaa sen? No ei, hyvä. Pupipapu. Oste sille. Minä olisin tuon hoitossa. Omen. Kaikki tapot on opilla. Hienoa. Hyvä! Lassille hyvin. Katsi jo lukkaan se chamber seuraa. Chamberi boy. Toi kuulosti vähän väärältä. Mut flashattiin ja vittu sit flashattiin ja sit flashattiin. Mä oon Spike down A. Siinä on sun spike takaa. Last player standing. Ai paska, enpä juokse katon luokse. Oko. Oli hyvin siinä crosshair. Musta tuntuu, että se liikui vähän. Joo. Mutta sä et myöskään ampuu niin silloin perässä. Muuten, aika hyvä. Lehtiähän se ampuu. Sitä mikä oli sen pääs. Eikö se mikä oli sen pääs? Ei. Karin tapaa ne pääs. Aja, okei. Okay. Taisi tullut sitä kroppaa kerran? Mitäköhän nyt sitten? Näyttäisi vähän pölyältä tää. Joo. Mulla on kyllä toisaalta ulti. Let's flush them out!
Aa, joo, vittu mä en tajunnut, että meillä on tämän, vähän tämmönen poveppä tämmönen. Aha, pää. Vittu. Ja kuka... Sori. Mitä? Auta jompaa kumpaa. No ei enää kuin yksi. Tu tiedä mitä mä teen. Sun pitää auttaa jompaa kumpaa. Se on muokin suuri joku. Return to dust. Lataa. Liiku. Takan. Joo, mä tiedän. Hiilaa. Reloading. Siinä on parempi, siinä on spektre. Mulla on spektre. Seurataan jettiin, vie saita. Se avaa sen. Ah, se avaa sen. Mitä vittua? One enemy remaining. Me saitle. Toi kirsta. No just tää. Plantaa. Mä plantaan. Kabi ei ole. Sun pitää kohta piikkaa sitä jettiä 10 sekunnin päästä. Mitä hiilasta? Ei nytten. 10 sekunnin päästä. No ok. No charges left. Ylhäällä vahvaa tyyppi. Nyt. Oi. Healing grid. You are powerless. Älä mene sen sinne eteenpäin. Ei tänne. Mitä mennä auttaa sitä omeniin. Omen saa ihan sikko hieno skinii. Let's get these idiots. Oh, kyllä se on hieno. Hit me. Se on laittanut sen piiloon. Vii. Can you show us the skin, please? Vii. Ihan vitu creepin kuulosta. Miten se vittu ampuu koko ajan tuolta päähän noin? Hei, Joru on täällä jossain perseilemässä. Joo, kuka ei kata mihinkään. Joru on oikeel, ruusut kattonut. Ei siellä. Tuolla. Ei, kun just siellä mistä ammuttiin. Eikö se just the siellä mitä osoitat nytten? Mutta sen läpi. No niinku meidän puolella, missä mä oon tyyli, missä mä oon kuollut. Mennään tonne ompskun luokse. Joo, menkää meille. Se saattaa tulla beat. Nyt tässä palvelussa. Joo, ota parempi asia. Joo. Hiilaa sitä omenii. Ai, joku tulee. Joo, hissu mitään plänttää. Hiilasta sitä omenii. Joo. Olis äsken voinut silloin, kun juoksit tätä. Älä kato sinä, kertoo ne siellä puolella. No nyt sun pitää katsoa sinne. Pidä se kulma jo. Ei tää, se näkee sut. Men takas sittenkin. One enemy remaining. Last player standing. Kun sä pidät sitä kulmaa, sä näet mistä ne tulee, niin ne joutuu kurkkaan sua. Ei, et sä joudut kurkkaan sua. Sä et voi mennä silleen puoliin. Sä et voi tehdä tätä, että sä teet tälläs juttuja. Sä et voi tehdä näin. Joo. Joko sä meet siihen, tai sä pystyt kokonaan poissa. Mä vaan niin pysyn myös pois, mutta sä näet, et mee siihen. No niin, mutta sä menit siihen puoliksi. Sitten sä saatettu pois, kun sä et osannut mennä siihen. Sitten on enemmän haittaa se, että niinku puoleen väliin kantelaa. Ei kuollu, eipä tietenkään. Tossa on skinny, jos haluat. Mä tuun, mene vaan. One enemy remaining. Blocking sight. Flawless. Nice. Amazing. I am honored. Paljonko mä teet on Reina damagea? Look at me. I know that I am by your side. Fuck this shit.
Ura. Pagurina. Pagurina shittyra. Fakkyra shittyra. Mitä? Ja onks kaikki ihan hyvin? Näkyykö sul noi linnut, jotka lentää tuolla alhaalla? Ota, mä en näe sinne. I will rip the light from them. Ei näe. Joo. Mut täytyy näyttää, voidaan mennä kohtaan, missä se on se... Hyvä, hyvä kerttu. Hyvä treeni. Oho. Milloin? Your duty is not over! So what I miss? Behind, baby. Behind, behind, hey. One. One behind. Joku katso sinne ikkunaan. One enemy remaining. Keskustaan. Joku pitää katsoa ikkunaa, koska mä en katsoa tonne, niin... Anyone have any splints? I may have jabbed my fingers. Multiple fingers. Joo, se mikä toi edes sivuttaa, mikä toi nimeltään. Ja silloin on market, I guess. Joo, vissi. Kato, tossa on tommonen maalaus. Joo, aika hieno. Tällainen leijuva saari. Palvu saari, joka leijuu. Aika cool. Sulla on sit kai toi spike. Ruus, ootko vähän myös? Oli vähän myös, joo. Onko mennään? Mennään. Ai se kuoli. One enemy remaining. Okay. Me clearan voitaan siellä heitä paskaa. Hoi! Pissed! Oi mitä? Se meni rikki se seinä! Match point. Let's end this. Mä en tiedä, että sille käy noin. Kuoliks joku? Mä voin ostaa noin vitusti rahaa. Ei kuollu kukaan. Mä oon sanonut Keijoo kertaakaan. Okei, nyt mun on aika ultata. Muistuttakaa mua. Tykätä! Okay. Me hyökkäys olla ihan vitussa olen. Who's next? Mä oon ollut ihan paska me hyökkäyksessä. Muista ulttaa. Sabian. Come on, let's go! Baby side. Älä meekaa, älä meekaa. Nyt voit mennä. Oi perse meidän takana. Takana. Ihan edes. Lomil. One enemy remaining. Enemy spotted mid. Satchel out. Okay. Attackers win. Thanks again. Tää meni. Aika tiukka, vaikka me alkoi skulaa toi, me hyökkäsi ihan vitusti. Mä en edes saanut vitu viime VP:t. Mä sain tappoi opeille. Mä sain 5 tappoa. Mä sain 5 tappoa koko pelissä. Eikö sä tainnut käyttää oppia kertaakaan hyökkäyksessä? Mä unohin. No mut se onkin enemmän semmoinen puolustuspyssy. Mä en saanut mitään sillä aikaisessa hyökkäyksessä. Perus PP. Puolustuspyssy. Oi. Klassinen PP. Hei, mittu, mä taas näkyy, että mun parti ei ole